No niin, morjesta taas. Tässä on ei ole projektit nyt oikein edennyt. Tuossa viime viikko oli lomareissu ja sieltä sitten kotiin tuli ja siinä tämmönen pikku flunssa, niin ei ole jaksanut hallilla paljon tehdä. Saattaa ääni olla vähän painessa. Mutta tässä on ollut pitkä aika jo mielessä, että voisi tehdä pikkuvideon kotiautomaatiosta. Tämmöistä kevyt versioista. Meilläkin on käytössä kahta eri merkkiä. Meillä on tässä talossa semmoinen kuin Bled, tarkoitettu lähinnä valaisutilanteessa, mutta meillä esimerkiksi tuo auton lämmitys on etäohjattu sillä järjestelmällä. Ja sitten hallissa on käytössä tuo Sellyn vastaavia laitteita. Niin vähän ajattelin, että voisi katsoa niitä. Tässä kuitenkin pakkasta alkaa olla, niin moni varmaan miettii, että kun olisi semmoinen autolämmityksessä sellainen etäkäyttömahdollisuus, niin katsotaan vähän mitä näitä on tarjolla ja minkälaisia ne on käyttää niin omasta mielestä. Vähän tuonne ehkä vertailu kautta semmoinen hyvä tiettä video tässä. Eli joo, meillä tosissaan se auton lämmityssysteemi niin on sillä, että siinä on meillä molemmille autolle niin tuo oma valkoiset etäohjattuja pistorasioita ja ne saa tuolla kännykällä niin kuin päälle tai sitten niin kuin ajastettu sitä kautta suoraan. Eli siinä on tuo Astro-kello kanssa. Meillä on nämä ulkovalot, mitkä on tässä varastajatalon seinällä, niin ne on sillä Astro-kellolla säädetty. Eli saa sitä sovelluksesta päälle sen. Eli se tunnistaa niin kuin paikan ja tietää, milloin aurinko laskee, nousee ja sytyttää niin kuin sen puolesta. Siinä on kuitenkin, jos semmoisen erillisen sähkökellon, erillisen astrokellonkin ostaisi, niin se olisi enemmän maksas, mitä se bledi, millä näitä ohjattaa. Ja meilläkin on tässä varaston ja talon välillä kumminkin 10 metriä matka, niin se niin ei tarvi olla niiden kytköksissä toissa, kun täällä on oma bledi ja sitten tuolla talossa oma. Ja ne voi tästä myös kännykästä laittaa, jos haluaa ne niin päälle. Noin, nyt syttyi ulkovalot. Saan niin kuin manuaalistikin päin, jos haluaa, mutta ajastin toimii kyllä. Siihen on niin kuin tosi kätevä tuohon astrotoimintaan tämä. Ja meillä on kaikki nuo upotetut spodit, niin ne on bledien takana. Ja sen saa ihan yhdellä näppäyksellä pois päältä. Ja sitten jos pitää pohjassa, niin se saa tuon himmennyksen ja uudestaan, niin se kirkastuu. Et kaikki sinä on käytävä kodinhoitohuoneet ja pesuhuoneet ja keittiö, niin ne on noilla spoteilla. Joo, ja tuo bled on niinku semmoinen mukava yksinkertainen käyttää noihin just valohommiin ja auton lämmitykseen. Ja se on suomenkielinen, mutta sitten meillä täällä hallissa on käytössä tuo Sellu. Sellys on aika paljon monipuolisempi sitten, ja siinä on paljon enemmän noita erinäköisiä laitteita saa siihen. Mutta täälläkin on niinku nämä perusvalot, niin nämä on bledillä. Niin tuolla on katorajassa meillä tuo laatikko, niin siellä on niinku bledit. Sitten tältä valokytkimestä menee vaan niinku johot siihen bledille, niin täältä saa niinku kahden oven vieressä nämä samat kytkimet, niin täällä saa sitten näitä esimerkiksi tuplaklikkassa, mutta kaikki. Ja samaa toisesta näppäimestä tuplaklikkaus sytyttää kaikki. Mutta sitten jos haluaa, tuosta saa keskivalot esimerkiksi pois. Tuon puolen reunavalot, ne niin eri näppäimistä saa sitten säädetty niin kuin mitä haluaa. Et se on helppo, kun sinne menee vaan ne samat johot tuonne bledille ja sitten saa säättää niin kuin sitä. Ja saa sitten sitä sovelluksesta säättää niin kuin vaan mitä niillä haluaa tehdä. Tämmöisen perusvalohomman tuo bledi on aika hyvä. Mut tosiaan sitten tähän monimutkaisempiin laitteeseen meillä on tuo Sellu. Tuolla on keskuksessa se Sellyn mittaus, energian mittaus. Voin näyttää tuosta sovelluksesta miltä se näyttää. Ja siinä on hyvä tuossa Sellyssä sen niin kuin saa, kun meilläkin on täällä useampi käyttäjä täällä hallissa, niin sen saa jaettua mukavasti sitä sovelluksen kautta. Niin pääsee molemmat vähän katsomaan sitä virrankulutusta ja sitä saa suoraan sitten Excelin ulos, niin pystyy vähän jakamaan noita kuluja helpommin. Ja sitten meillä on täällä
vasta hommattiin nuo palovaroittimet. Eli tuolla on katoreessa yksi ja sitten toinen tuolla palosanen toisella puolella. Ja se on hyvä, kun se antaa sitten ilmoituksen sinne kännykkään, jos täällä savua on havaittavissa. Että se olisi näille hyvä, kun tämä ei ole ihan talon vieressä. Se on vähän tässä niin kuin rupesi lämmitin pöhisemmän, niin toivottavasti se ei paljon häirihettäisi tätä ääntä. Mutta joo, se on hyvä, kun se ilmoittaa tuohon kännykkään sitten, jos täällä savua on. Niin eihän teillä muut peruspalovaroitin, niin sitä kukkaan välttämättä kuulemassa. Ja sitten tässä, kun se on täällä isossa tilassa myös tuon, ja täällä joskus tulee savu, niin sitten tämmönen pieni irtonäppäin. Tämä nyt on ohjelmoitu meillä, että jos se rupeaa huutamaan, niin tätä kun painaa, niin se hiljenee puoleksi tunti. Ei tarvitse kuunnella sitten, jos se lauke vaan semmoisesta hallitusta savusta. Nyt on ilmeisesti sähköhinta sen verran alhaalla, että meillä lämmitys toimii. Toimi, kun lähti tuo puhallin päälle, niin nekin on ohjattu niin kuin sellyllä nuo lämmittimet. Eli siihen saa sähkön spottihinnan säädettyä, että mikä siinä on se raja, että se lähtee niin kuin päälle. Eli se tavallaan ohjaa pistorasia pörssisähkön mukaan. Niin ei tarvinnut olla tosi kovilla sähköhinnoilla sitten niin kuin maksaa ihan hulluja hintoja, että silloin lämmitys katkevaa meillä täällä. Tuossa olikin pari päivää vähän kovempi pakkanen ja sähköhinta kova, niin meinas mennä jo pakkasen puolelle täällä. Että pitää vähän noita kemikaaleja katto, ettei ihan jäädy. Tuosta sellystä en osaa hirveästi sovelluksesta sanoa. Kaveri on ne säätänyt ja jakanut minulle vaan sitten nuo pari laitetta. Että en ole sen sovelluksen enemmän perehtynyt, mutta se on niin kuin huomattavasti monipuolisempi kuin tuo Bledi. Mutta se on vasta englanninkielinen ja joutuu vähän netistä katsomaan ohjeita noihin monimutkaisempiin, mutta sillä pystyy aika paljon tekemään kaikenlaista. Tämmöinen tämä Bledin sovellus. Tämä on tosiaan suomenkielinen. Siinä näkyy nuo meidän laitteet, mitä tässä nyt on. Ulkotilossa on tuo seinä talon ja varastus ulkovalot, mitkä on se astrokello-ohjauksella tehty. Siinä saa tästä sovelluksestakin sen päälle ja pois ja himmennyksen, jos haluaa. Ja autolämmitykset on tosiaan meillä. Sitä ei virallisesti lue sille, että sitä voi semmoisen käyttää, mutta ja tämä ajastaminen tapahtuu täällä. Siinä on tuo astro-reinavalat esimerkiksi. Niin täältä valittava, mitkä laitteet siihen niin kuin kuuluu. Meillä on nuo kaksi siinä. Ja sitten se tuosta näkee, milloin se käynnistyy ja sitten yötila on, jos haluaa, että se ei ole yöllä niin kuin voimassa. Sitten näitä eri auton lämmitysvariaatioita täällä saa eri päiville tai miten haluaa, niin laittaa useamman näistä. Tai sitten manuaalisesti päälle tuosta. Meillä ei tässä olekaan niin kuin kytkimiä ollenkaan asennettu näihin vaan. Ja himmennyksen sopi tosiaan tehty tällä jostain sitten sillä näppäimellä ihan seinästä. Joten ne asetuksiin pääsee täältä kanssa, että siinä näkyy tässä, että kun tämä, eli tuo CTR01, niin on se malli, mikä meillä on näissä ulkovaloissa. Sitten saa tuon sisääntulon tyypin ja miten se niin kuin toimii, että onko himmennystä vai ei. Ja kaksi sisääntuloa tässä versiossa. Sitten nämä dimmit on näissä sisällä, niin nämä on kaikki niin kuin himmennettäviä meille. Tässä himmennyksessä tulee sitten omia näitä asetuksia saa niin kuin tuo alhaisimman tason ja onko se laskeva reuna ja käyrät tulee himmennykselle ja muuta asetettuun täältä. Ja sitten, että on painokytkimenä esimerkiksi, niin on palauttava painike. Ja
tosiaan tuossa auton lämmityslaitteessa on sitten tämä CTR01. Se pitää sitten muistaa, että se kuorma on sitten täällä säädetty sille, että se ei mene himmennykselle ollenkaan. Tämä Sälly on tosissaan englanninkielinen, sitä ei suomeksi ole. Tässä on, tämä on aika tyhjä tämä oma valikko, kun ei ole itse laittanut mitään, mutta täällä näkyy sitten nämä jaetut, eli se on tuo päämittaus ja sitten nuo palohälyttimet. Ja täältä pystyy seuraamaan niin kuin vaihekohtaisesti kulutuksen ja jännityksen. Ja tämä näyttää tässä, niin kuin, saat katsoa historiaa aika tarkkaan, miten se on mennyt. Vaihetta ja kokonaisuus, ja tuolta saa Exceliin sitten exportattu. Tästä on vaikka hyvä tosissaan katsoa niin kuin viikkokulutusta tai kuukausikulutusta sitten. Täällä näkyy hyvin, kun on pörssisähköhinnan mukka menenyt, niin tässä on vähän vaihtelua tuossa kulutuksessa. Tietysti vaikuttaa se, jos kävi hallilla touhumassa. Mutta mä enempää en tästä Sellyn tuota sovelluksesta osaa kerrottu, kun en itse tosiaan tällä näitä lisännyt näitä laitteita, että nämä on vaan mitä on minulle jaettu. Täältäkin saa sovelluksesta mutelettun hälyttimen, jos siltä tuntuu. Nyt tästä sitten lisätään se uusi laite, jos semmoinen on, tai tehtäisryhmä tai huone tai tilanne tai mitä tahansa, jos lähtee, mutta sitä en ole tosiaan itse tehnyt, niin en osaa sen tarkemmin sitä sanoa. Joo, täällä Bredin sivuilla näkyy nämä tuotteet, mitä niillä on. Niillä ei älyttömästi ole, muutama valo on näköjään tullut ja sitten on näitä erilaisia ohjaanbokseja. Nämä on tosi pieniä, ne on noin 4 senttiä kanttinsa, mahtuu tuonne kojerasiin. Meillä taitaa olla käytössä tätä DIM 2 ja 1. Tässä on niin kuin 2 kanavaa ja tässä niin kuin 1 ohjattavaa. Ja CTR01 on sitten ulkovalojen ohjauksessa ja auton lämmityksessä meillä. Ja sitten taisi olla tämä PAT 01, mikä niin kuin on tavallaan varavirta lähtenyt sähkökatko tulla, niin sillä on 1 bledi on tässä. Tässä niin se muistaa sähkökatkon jälkeen ne asetukset ja kertoo muillekin bledeille sen. Näitä näköjään pystyy ostamaan Klaas Uussonilta esimerkiksi. Nämä on vähän hinnattanut nousta, tai sitten Klaas Uussonilla on vaan kalliimpaa, mitä itse silloin ostettiin 3 vuotta sitten. Ne oli pikkusen edullisempia silloin. Sellyä kannattaa hommata tältä ihan niiden omilta sivuilta. Täällä on kyllä hinnat ja saa ostettu täältä. Nämäkin on tosi pieniä, että nämä mahtuu kyllä tuonne jakorasiaan. Ainakin nämä minit. Nämä taisi olla pikkusen isompia nämä perusversiot. Näissä on aika iso hintaero tuohon. Iso hintaero tuohon bledin verrattuna näissä peruspurkissa. Ja näillähän on tosi paljon niin kuin tänne dinkiskoihin käypiä näitä erilaisia releitä ja mittauslaitteita sun muita. Ja sitten on ihan perus näitä pistorasien väliin tulevia. Tämmöiset meillä on hallissa, ne savuhälyttimet. Ja sitten tää taas olla siellä keskuksessa se mittausyksikkö, mikä mittaa niin kuin koko hallin kulutusta. Mutta täällä on tosi paljon, kannattaa käydä sellaamassa. Verkkokaupassakin näköjään on näitä Sellyn tuotteita, vaan näissä on paljon kalliimmat hinnat, mitä suoraan tältä heidän nettikaupasta. Mutta joo, tämmönen pikkuinen katsaus vähän, mitä näillä pystyy näillä
kevyilläkin automaatiolla tekemään, että varsinkin tuolla sellillä pystyy tosi monimutkaisiakin tekemään, että ei tarvitse nykyisin enää niin kuin uutta tallokin tehdessä välttämättä, niin mietti ihan kaikkia vielä siinä vaiheessa, että näitä kyllä pystyy niin kuin jälkeenpäin laittamaan aika hyvin. Molemmat on kyllä niin kuin toiminut, ei ole ollut bledissä eikä sellyssä niin kuin käyttöongelmia, että mitä tässä on tullut näitä muutama vuosi testattuna. Molemmat on kyllä ihan hyvin toiminut. Tuo on ehkä vähän yksinkertaisempi käyttää tuo bledi. Mutta selli on taas sitten monipuolisempi ja vähän halvempi. Ja varmasti on näitä niin kuin monta muutakin olemassa, että nämä on vain näihin kahteen tämmöinen pikakatsas. Esimerkiksi Nediksellä oli meillä kanssa noita etäohjattavia pistorasioita ja kulutusmittasta niin kuin tuli siihen. Ja edelleen on voimassa tuo hallin lämpötilan mittas on sillä anturilla ja siinä on oma hupi, niin pystyy seuraamaan sitä, että menneekö pakkasen puolelle. Tämmöistä tällä kertaa. Katsellaan taas seuraavalla. Moro!